Elokuva, ja? Elokuva, vai valokuva? Valokuva. Video. Tänne on 8, ja? Päivä. Joo. Ja. Ei tänään päivä, kuusi. Tänään on 6. päivä. 8. päivä. No, kesä. Koska 87 ja 88. Niin. Kyllä. Nyt vähän mulle. Kato. Niin, ketkä siinä? Me olemme siinä tässä. Suomessa. Väärät inimeset. Näin. Ja vielä teemme kuva. Laitamme kiinni.